Moikka kaikille! Mikä olisikaan parempi aika kuvata pelivideoita kuin 4 aamuyöstä? Mulla on nyt jotenkin ihan sairaasti energiaa ja intoa tehdä asioita. Kiitos 2 minulla erittäin tärkeän ihmisen. Mä saan varmaan tietää, keitä minä tarkoitan. Mutta joo, nyt olisi sitten vuorossa toi 2. osa tästä Starshine-peleistä, eli nyt pelataan sitten Lindalla, ja Lindan hevonenhan on Meteor, anteeksi, en osaa puhua, mutta joo, aloitetaan tästä suoraan. Uusi peli, joo. Ja en edelleenkään mitään, eli vedetään kaikki vaan aivan niin nopeasti kuin pystyy. Mulla on jotenkin katkeaa kyllä ajatus. Saattaa johtua siitä, että mua ehkä pikkasen väsyttää, mutta ei se haittaa mitään. Ainakaan toivottavasti. Juu, ei. En halua lukea mitään. Mä nyt kokeilen tämmöstä, että äänitän mikin erilliselle raidalle ja pelin äänet toiselle. Saa nähdä. Tuleeks tästä mitään ja tuleeks nää nyt oikeaseena aikaan kaikki. Mä pystyn sitten editoidessa vaan paremmin säätämään noita niitä äänenvoimakkuuksia. Mitä mun piti tehdä? Mun täytyy nyt heti kattoo. Minun on tehtävä läksy tosi nopeasti, että mä Anne Alekseen. Okei, eli tossa on Anne. En mä haluu! Mä klikkaan liian nopeesti, niin mulla vähän mitä? Mulla katkesi taas ajatus. Mitä mä oon selittämässä? Niin klikkaan liian nopeesti, niin tää jatkaa tälle puhuvasta, vaikken mä halua puhua. Tuolla on lisää. Mennään sinne vielä. Ja niin torkin on kivasti kävelee täällä. Hei, älä nyt mene. Ja taas. Pitääks mun... Joo, nyt täytyy mennä tulostamaan. Sitten se tulostin ei toimikaan. Mä jaksan nyt hakea tuota tähteä tuolta. Ja sitten täytyy hakea janitor ja jotain. Ton mä voisin ottaa, se on tossa tarpeeksi lähellä. Mennä sinne! Tänne! Niin. Ja ei toimi! Mä katsoin just Sikeltä vähän aika sitten sen, kun se pelastan, niin mä muistan suht hyvin, että mitä tässä täytyy tehdä. Itse asiassa voisin silti katsoa. Missä talo? Joo. Etitään talonmies. Käveli siellä ylhäällä. Ai tossaan se meneekin. No ei, tarvinnut pitkälle juosta. Mä en haluis... No niin. Kauhean monta kertaa kaikkea lukee. Oho, tulit kivasti oven läpi, mutta onko okay, ei kai siinä mitään. Jee. Nyt käytä sitä. Ulosta se. Tää menee ihan sairaan nopeasti. 4 minuuttia vasta mennyt. Toivottavasti mä en tän taaskaan puhisi tähän mikkiin, niin kuin mulla on ollut nyt tapana. Muutamana kertana puhista. No moi, kraahanpiirakka. Blää. Nyt, ei kun joo, nyt mennään tänne taululle ensin. Täällä oli tähti. Taululla ei edes ole mitään. Joku on pyyhkinyt saan, nyt täytyy mennä hakemaan niiltä muilta ihmisiltä muistiinpanoja. Onko sinulla jotain? Odota. Kiitos. Entäs sinä? Yes. Entäs sinä? Oliko se jo kolmas? Saakelin Graham nyt on tossa kukaan. Entäs sinä? Sinulla ainakin on. Ja onko sulla? No niin.
Okei, eli nyt mennään siihen sinne piirakan luokse. Siinä se seisoo oikein. Mä on kyllä niin nopeeta. Mä luin ratsastamaan! Nyt pitää vissiin mennä tänne katsomaan näitä typeriä kiviä ja muita pokaaleja palkintoja. Blä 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 blä. Ja sitten tuossa meillä yksi. Blä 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 blä. Tuleeks nyt se... Ei tullu. Olikohan se sitten ykkösessä, kun tulee se säntsi. Mitäs nyt? Saanko mä nyt lähtee? Kokeillaan. en oo yhtään varma. Jee! Muistin. Yes. Tallennetaan nyt tässäkin, vaikka mä tiedän minkä takia mä tallennan. Varmaan sen takia, jos vahingossa vaikka peli kaatuu tai jotain. Niin ainakin sitten kaikki... Tai siis pystyy jatkaan, ei tarvitse aloittaa ihan alusta. Pahoittelen nyt vielä, että mä tuossa alussa vähän sekoilin jotain. Ehkä tää tästä nyt alkaa sujumaan. Siis mä en oo yhtään tottunut, kun ei pysty näytön, tai siis tän pelin resoluutio nostaa niinku tarpeeksi isoksi. Joo. Tää resoluutio on joku ties mikään neliön muotoinen ihme. Oh, näkyjä! Toi on paras, kun täytyy mennä sinne kartanoon. Se on siisti. Ja sit kun täytyy juosta sieltä pois. Saanko mä nyt mennä tänne? Pitääkö mennä silittämään tätä? Siellä se on! Hei meteor! Tonni söpö. Blä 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 blä. Ai se ei puhunut mitään. Oh, nyt hypätään! Hypätään! Moi Lisa. Saanko nyt mennä ratsastamaan? Saan, kiitos. En kyllä osaa, mutta... No niin, haluan jo mennä! Mennä! Mennään mukailemaan. No niin, Meteor. Näytä, kuinka huono olet. Ui! Oho! Sähän olit hyvä. Oho. +10. Ihan hyvin kääntyy. Mä hyppään vissiin vähän liian myöhään. Mä oon tottunut tohon stapun hyppäämiseen, kun siinä täytyy hypätä sut myöhään, että ei tuu punaista. Ai se oli vasta harjoitusrata. No moi Aimo! Ui kauhe! Aimo välillä vaan juoksee tästä pöydän yli sille. Oh. Menen tästä, että huomaat minut. Täällä on oikein hieno vesiestekin. Ui! No miten niin, ei edes kuulu mitään ääntä? Hei, mitä? Eiks mä saanut sitä? Voi juman kautta. Miten mä en Mä hyppäsin ihan tästä keskeltä. No niin. Apua. Aita. Joo, tää menee aivan loistavasti. Voi kauhean, mä pelästyin melkein. Tosi pelästyin. Joo, toivottavasti muuta ei lähde ääni niinku aikaisemmin. Vähän oli vaikeuksia. Joo joo, mitäs nyt? Mennäänkö me nyt sinne kartanoon? Mennäänkö? No niin, on tuossa vettä vähän välissä, että mä en ihan kuole. Tallennetaan. Joo, tää kartano taso. Joo. Jee. Tää on kaikista kivoin. Mä tykkään tästä jostain syystä. Täällä on paljon enemmän asioita, mitä voi tutkia. Niin hienot grafiikat kyllä tykkään. No niin. Voidaanko mennä jo? Mä tiedän miltä se näyttää se kartano. Vähän jänne muuten, että tätä painhilliä ei oo tossa. tossa S-osuussa. Tai mikä se muka voisi olla? Ei oo mitään niinku ton näköistä. Ei se oo mitään labyrinttiä tai mitään missään. Ui kauhee, mä pelästyin. Joo. Joo. Oi kauheeta. Siitä ei päässykään.
Tuntuu pahasti siltä, että mulla lähtee ääni tässä kesken kaiken. Tosi jotenkin mulla on niin kuiva kurkku, että mä en pysty puhumaan. pidetään ihan pieni tauko. No niin, ehkä mä nyt pystyn jatkamaan. Mä pidän nyt välillä taukoja varmaan, että mä pystyn puhumaan. Tää oli ehkä vähän huono idea nyt. Alkaa kuvaamaan tälleen, kun on puhunut jo niinku yli 6 tuntia putkeen, mutta joo. Mä en muista yhtään, miten täältä pääsee pois. Täältä vai? Tähti! Joo, pääsi. Ei ollut vaikea. Täytyy löytää sisäänpääsy. No olisiko vaikka tästä ovista, pääovista sisään? Jännä kyllä, että pääsee. Koska miksi on niinku... Täällä on valotkin päällä ja kaikki. Ja ovi niinku lukitsematta. Mä en muista nyt yhtään. Tuolla on noita tauluja. Noista kaikista. Hienosti. Mut mä en nyt ala niitä. Tonne ei päässy. Pitiks jostain jotain noita miakkoja siirrellä? Joo. Vautsi vau. Miten se keksi tollasen? Nyt me päästään tänne. Oliks tää niinku... Me otetaan... Miks siinä on miekka? Pitiks sillä vaan laittaa tonne? Mikä tää sit on? Pitääks siihenkin laittaa? No tossahan se, otetaan toi tähtikin nyt tosta. Noin. No, mistä sä tietit, että sen lukitsematta, kun en edes käynyt katsomassa sitä, mutta okei. 5 tähteä, joo. Oliks tää nyt se? Joo, täältä pääsee tonne. Melko autiolta näyttää toi talo. Joo, minä näen. Tuota reikää käytetään myöhemmin. Ja. Mennään katsomaan tuota reiästä ulos. No niin, mennään. Mennään. Juostaan. Niin mä en oikein... Vai selittiköhän se tossa, että minkä takia sille Hermanille ei voinut soittaa? Vai eikö sillä ole niinku kännykkää ollenkaan? Vai mikä tää juttu niinku oli? Eikö se yhtään ihmettele, että 2 ratsastajaa oli niinku siinä vieressä? Kun se lähti. Nyt mennään! Hypitään! Ja vähän mokaillaan varmaan tässä matkalla, mutta ei se mitään haittaa. En jaksa hypätä oikeastaan vähän. Voi kauhea apua, mut lähtee ääni kotiin kokonaan. Saa nähdä kuinka kuollut mä oon sitten, kun mä herään. Ei kuulu pihaustakaan. Ja huomennahan tosiaan keskiviikko, tänään on tiistai, mä en tiedä milloin mä saan tän julki, toivottavasti mahdollisimman pian. Huomenna on tosiaan päivityspäivä ja jos tulee jotain SSOsta jotain semmosta, tai siinä päivityksessä jotain hienoa, että täytyy kuvata, niin pitäisi olla ääni niinku elossa kyllä huomenna. Saa nähdä. Ai nyt alko vasta musiikki, miks se nyt vasta alko? Mitä ihmettä? Ja mikä ihme tämmönen puuhökkeli tossa oli tolleen tommonen? Kauheeta. Miksi tässä on polkuja tämmösiä kauheita? Ui kauhea, mä en melkein päässyt siitä. Ei, nyt mä menin kyllä vähän väärään suuntaan. Pääsen mä tästä. No en tietenkään pääse. Joo! Jo tonne alas tosiaan pääsee, mutta nyt me ei mennä. Siellä olisi ollut tähti tai tähtiä. Tää kuuluu ihan järkyttävää, joku tuulen ulvona tai joku. Mä en tiedä, kuuluuko se tässä pelistä vai täältä ulkoa. No on pakko nyt katsoa. Se kuuluu vissiin vähän niinku molemmista. Kuulosti kauhean pelottavalta, oh my god. Okei, täältäkin pääsee, hyvä.
Minä tulen kyllä, Lisa. Jop. Melkein en päässy. Kauheeta. Oikeastaan tästä vähän hyvin pääsee. Oo, tosta ei voi oikeastaan. Kauheeta. Ei kun niin! Aa! Joo, kun painaa pohjassa tuota eteenpäin nappulaa, niin pääsee lujempaa. Mä en muistanutkaan. Joku Reko sitä sanoo. Siinä kommentoi siihen ekaan Starshineen, että pääsee nopeammin kuin painaa pohjassa, mutta eihän mä sitä muistunut, enkä näkään muistaa nytkään muuta kuin vasta nyt. Se jo tuli sentään nyt mieleen. Taittuu tää matka vähän nopeampaa. Saadaan ehkä toi Lisa kiinnikin melkein. Joo, joo. Ei kiinnosta. Mennään nyt vaan. On vähän huono kuvakulma, mutta kun mä en haluis siitellä kauheasti, kun sitten menee kaikki huonosti. Olisiko me kohta perillä? Koppati, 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 nopeammin, nopeammin. Eiks tästä pääse läpi? No pääsee, miksi toi hyppäs? Tästä ei vissiin pääse, tai voi olla, että olisi päässyt. En muista. Joo, me ollaan kohta perillä, me ollaan jo tässä. Oi, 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 oi. Hop, toi vesi näyttää kyllä aika kamalalta. Jop. En haluaisi mokata kyllä tätä. Joo, joo. Miksi sä pysähdyit sinne? Mene, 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 mene. Tuleeko se auto sieltä? Vai ei vai? Tulee. No kerättiin sen tään ennen niitä. Nytkö me mennään sinne paikkaan? Just tonne. Kohta. Juokse, juokse! Ai ei voinut juosta täysin. Joo. Ei ole vähän myöhä. No ei ole. Me pelastettiin sun henki. Joo. Ja nyt se tuli vasta muka tohon. Kuinka paljon te puhutte? Voidaanko me nyt mennä sinne raunioille? Aikaisin aamulla. Piti oikein täsmentää. Ei kun mitä. Jee, jee. Pitää mun nostaa alas. Aa, joo. Okei. Nytkö me nähään? Oh, orva! Pyhä oraava. Ja toi orva tulee siis tosta zebran hyödyttömästä hevosesta, jos et tiennyt. Ja näin sen! Pommi! Taso 5 valmis. Taso 5 jo! Mitä? Kuinka nopeasti tää menee? Joo, seuraavaksi me mennään tuolle padoalle ja sen jälkeen mennään ne kisat. Vähän tää meni nopeasti tää taso. Mitä ihmettä? Vai mitä? Tuntuuks tää vaan? Kauhean kun kuuluu lujaa nuo äänet. Jännittävää! Joo joo, eiks mä vois niinku skipata? Ei ainakaan tolleen, hups. Joo, jatka peliä. En halunnut pysäyttää. Halusin skipata tän, mutta näköjään ei pystynyt. Anteeksi, siirsin mikkiä. Mennään, mennään. Mä muistan, kun mä viimeksi, kun mä pelasin, niin mä missasin täältä ihan alusta sen ensimmäinen sen ihme lappuseen ja sit mun piti vasta tuolta ihan lopusta hakemaan se. Kiva, kun tää ei mene heti niin kuin lujaa. Tuolla olisi tähti, mutta en nyt jaksa mennä hakemaan. Tossa ei vissiin oo ollenkaan tota lappua. Eka vasta tuolla. Ja
jännä, että nää menee vaan niinku edestakaisin, että sille ok. Mutta on kyllä söppöä tää Meteor. Vaikka nää grafiikat näyttää tässä aivan kauhealta. Nyt. Mene, mene, mene. Jes, kiitos. Ja tästä äkkiä. Ja tää ei mene lujempaa jostain syystä. En voi mennä kun käyntiä. Menin sen täällä vielä. No niin, joo, otetaan se. No, just toiselle puolelle sitten laskeutuis. Kiitos. Jatketaan. Ui. Hei, muuten kukaan ei kertonut mulle, että miten pukitetaan tässä pelissä. Viime videokommenteista, sitten mä missasin sen vaan, mutta toikaa uudestaan. Ja kertokaa joku, koska mä haluan oppia sen ja mä en jaksa itse kokeilla eri nappuloita. Juu. Pitää hakea toi lappunen tosta. Se varmaan nousee taas. Joo. Eikö itse asiassa nousee ihan oikealta puolelta. Mennä painaa tälleen. Ja täydellisesti se siirtyy juuri tuohon, mistä me päästään hyvin yli. Näin se menee. Itse asiassa tää taitaa olla aika lailla samanpituinen. Ai niin, tää ei käänny paikallaan. Se edellinenkin. Niitä mennään. Mene, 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 mene! Nopeammin, nopeammin. Tossakin olisi tähti, mutta ei kiitos. Nouse pois. Tottavasti mä en tän oo missannu. Näitä. Yksi puuttuu vielä. Kai se on tuolla jossain niinku... Mene nyt sinne selkään. Myöhemmin. Toivottavasti. Ja taaskaan sä et mene lujempaa. Hienosti pääset rappusia kipittämään. Sitä on niin hidasta, kun tää menee pelkkä käynti. Ja tässäkin voisi ihan hyvin ravata, mutta ei. En tietenkään voi. Mä toisaalta ymmärrän, mutta toisaalta en mene eteenpäin. Se on tähti. Oi, kauhean nyt se kiihdytti. Mene, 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 mene. Joo, joo, mennään, hypätään. Ui. Jes, siinä on viimeinen loppu. Miksi sä pysähdyit? Olisin osannut itekin hidastaa. Jes, nyt on kaikki lappuset. Kiitos. Joo. Mennään. Nopeammin, nopeammin. Joo, täs kestää niin kauan. Voitko mennä nopeammin? Ja hyvä, kun jäit jumiin siihen kaiteeseen. Kävelet niin nopeasti. Miks mä voi... No en näköjään. Voinko mä nyt painaa, kun tää hevonen on tässä edessä? Voin sen tää hukkaan. Vähän jännä, että ne oli vaan jätetty niinku... Hei, mitäs mä painan tosta? Oh my god. Mitä tapahtuu? Meneekö se kiinni? Ei, miksi... Miksi ihmeessä täällä toisellakin puolella on? Miksi mä en tajuu? Mitä ihmettä? Eihän tossa on mitään järkeä. Ja sitä pystyy vielä painaakin. Oho. Tää on kyllä niin siisti tää musa. Mene, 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 mene! No niin. Kiihdytit vähän ja yhtäkkiä musiikki vaihtui. On tän toisaalta ihan hyväkin, että pääsee vaan tiettyä vauhtia, mutta toisaalta ei oo, koska... En tiiä. Mukaan helpommin. Joo, mennään. Niuu. Hyvä hyppy oli. Mennään. Se pommi on siellä. Niin sanoinko mä, että vähän outoa, että ne on jättänyt ne koodilappuset niinku... Tunnen vallevälle.
Näkyykö siinä jotain numeroa? Ei siinä nyt näy. Siinä oli tyli joku viisäkkaa aikaa siinä näyssä. Paitsi jos se oli niinku jotenkin tulevaisuudessa se näkyy, en mä tiedä, ihan sama. En mä tajuu taas yhtään mitään. Pitäis varmaan joskus pelata nää silleen ihan, että lukee kaikki silleen läpi. Vaikka on mä näin joskus silleen pelannut, mutta en pitkään aikaa. Kyllä mä suunnilleen niinku tajuu nää idean näissä kaikissa. No niin. Kuinka hyvin me mukataan tämä? Hyvin mukataan, koska se on mahdollista mukata hyvin. Nyt muista, Heidi, että hyppää ajoissa. Just noin. Yes. Ei noin. Ui. Just noin. Hyvä minä. Tai siis Linda. Tai siis joku. Kauhea iik. Apua. Ai, okei, ei noin. Eikä noin. Minne? Tonne. Hop. Ja hop. Voitiks mä? En vissi. 3 virhettä. Voitiks mä? No voi juman kautta. Mä nyt menee se uudestaan. Joo. Pahoittelen. Mä en oo kovin hyvä. Täytyykö sitä niinku oikeesti vetää puhdasta vai pitääks olla vaan tyyli 1 tai 2 virhettä? Juu juu. Kiva kun päivä alkaa niinku uudestaan. Mukaan. No niin, nyt yritetään paremmin. Mä ajattelin, että ei ois riittänyt, että siis oisin päässyt, vaikka tuli tolleen virheitä, mutta näköjään ei sitten. Nyt yritä paremmin. Mene. Hop. Ei vielä yhtään virhettä. Kyllä me onnistutaan tässä. Pakko onnistua. Hop. Oh, ei vielä yhtään virhettä. Mene, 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 mene. Ei, nyt tuli 1. Voi P. Nyt ei saa tulla enää yhtään. En mä tiedä, ehkä 1. En mä tiedä, miten tänne. Vielä 1 este. Hop. Oh, 1 virhe vaan. Riittääkö se? Pakko riittää. Jee, me voitettiin. Mä oon paras. Tai siis Linda on paras. Blä, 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 blä. Siinäkö se oli? Tääkin on hieno musa kyllä. Joo, se loppu nyt. Eipä se loppunutkaan. No nyt se loppu. Joo, tämä peli oli tässä. Kiitos paljon, että katsoitte. Toivottavasti piditte, vaikka tää oli vähän tämmönen sekoilu. Sekoilujakso, koska kello on nyt 4:20 aamuyöstä ja mä oon vähän väsynyt jo. Mutta joo, nähdään sitten vaan seuraavassa videossa ja ei muuta kuin moikkaa!